In a world where all elves sounded like shit, these guys wanted to go their own way. A journey like you've never seen or heard before. A path of bitch-slapping riffs. Yes! Fist-fucking-groove. Yes! Ass-whipping gigs. Yes! And some good old golden showers. Rage My Bitch Entertainment is proud to present the most motherfucking ass-kicking live show you ever seen. Yes! Sex, drugs, bitches, and titties. Yes! Introducing Edo, was the skanky ass pisso. He beats the snare like he beats holes on crack, shrooms, ecstasy, and speed. Yoni, aka Johnny Bass Müller Gunnarainen. He slaps that bass like bitch's ass. Matti, 50 Cent, and I don't mean the rapper, Lamza. He rips those strings and punishes like a motherfucker, and I don't mean guitar strings. Sammy, I've got the money, so shut up, bitch, and lick those hairy meatballs near on end. He tattoos your girlfriend's pussy and fucks your mummy. Tony, the ass master, Kukula, he'll growl your pants off, yes, smack your sweaty cheeks. Have his sickening ways with you all night long. Throw you out, order a pizza, and still call you a whore. Yes. And Andy, the anal invader and mega penetrator, Beltola. He owns so bitchin' voice that even after he's bitten you and jizz on your face, you still wanna get him a beer and have his baby. Coming soon. Own your titties. Turbagi. We'll be right back.
Bändihän lähti niin kuin sivuprojektina käyntiin vuonna 2008. Silloin sen rumpalin kanssa vähän kaljeteltiin ja tehtiin yksi biisi ja varattiin kännistudio ja sitten oli vähän pakko saada kaikki muutkin siihen niin kuin mukaan, kun oli studio jo varattu. Ja se lähti niin kuin sitä kautta sitten liikenteeseen. No siinähän ei aluksi ollut, kun tosiaan se Pousin Antti ja minä ja kolme päivää ennen kuin oli se studio, alkoi laulaa. Ja no Tonihan tuli ja sitten äänitettiin se biisi ja sitten huomattiin, että saatana ei osaa laulaa. Niin. Laulaa. Niin. Puhtaita yhtään. Niin kysytään sitä Andy, jos se laulaa, se puhtaa. Pelkästään vaan sen yhden kuvan. Niin, yhden kuvan. No, siinä on kuitenkin se, että vuosikausi oltiin tehty niin kuin Matti ja Pousi-Antti ja minä hommia, niin siinä oli ehkä niin kuin ajatus, että vietäisiin joku ihan toiseen suuntaan. Ja sitten just sen takia, ettei siinä ole samoja jäseniä niin kuin hirveästi ainakaan enempää kuin nämä perustajajäsenet. Sitten siinä oli vähän niin kuin pakko rako vissiin. Mitä kukaan osaa laulaa? No kyllä se Andy siis. Se on lähinnä se, että ei oikein niin kuin vissiin hirveästi tuttuja, sit vaan sellaisia, että tuli mieleen, että just siihen että sopisi. Niin. Se on vissiin kaksi muuta jäsenä. Niin, kyllä. Se on, sitten, eihän siitä ollut edes tarkoitus silloin niin kuin mitään bändiä tulla sen biisin jälkeen, että äänitettiin ja no, sitten tämä Antti vaihto hiippakuntaa. Ja sitten mietin yksiksi, että mitä hän sitten tekisi, että jatkaisiko vai ei. Ja Tonin kanssa sitten vissiin vähän keskusteltiin, että kasataan bändi siihen kokonaan. Sitten Andykin tuli ihan vakituiseksi. Pietakallion Immo ja Ristolan Teppo tuli rumpuun sitten. Immo kitaran. Sillä kokoonpanolla mentiin. Niin ja tietysti Joni. Mä tullut vielä ihan silloin, kun teitte sen yhden demon. Niin tehtiin. Ja tulin oikeastaan bändiin sit, kun alkoi keikat. Niin tulit, joo. Et on niinku, en saa aikaan demoa, mut siitä lähti aina ollut ja kaikki keikot. No basista aina muistan. Niin. No on huonoja, varsinkaan. Ja nyt tän taas on ollut uusimmat jäsenet. Niin. Sen vuosi aikaa sitten, kun lähti. No marraskuun pintaan Matti tuli meikäläistä nykimään myös baarissa mua kanssa. Silloin siinähän meni, ne oli jo about näitä aikoja Immo ja oli. Eka Immo ja Temppo sitten lähti pois. Joo. On tullut sitten Eetu uudeksi rumpaliksi Sami. Samir, kita. Ja yksi levy tehtiin sillä koko panolla ja eteenpäin. Kekästi missä aikamoisen kasan keikkoa kuitenkin heittää, että siellä oli. Kyllä niitä tuli. En oikein laskenut, mutta useampiin kymmeniin. Kyllä. Paskaahan niistä ei aina käteen, mutta Minä ainakin rahallisesti. Niin, nimenomaan. Takki tulee koko ajan. Persekuoraust on, niin varmasti kaikki soittokuvioissa pyörivät ihmiset tietää, niin jos ei humppaa soita, niin kyllä siinä saa vähän aisaa perään ottaa tuon rahan suhteen. Mutta siis hienoja hetkiä. Hyviä keikkoja on ollut, varsinkin niin muutamat sellaiset oikeasti niin voisi sanoa, että niin isoja keikkoja tällaiselle kellaribändille. Siihen varsinkin alkuun on ollut sillä, että olikohan 2009 syksyllä aloitettiin keikkaa, tehtiin me kolme keikkaa siinä syksyllä. Sitten alkuvuodesta 2010 pari tällaisia pubikeikkoja, mutta sitten joku tyyli viides keikka oli sitten jo F-kaneen. Se oli jo vähän erilaista. Niin. Oliko se sellainen keikka, että teillä oli just biisejä niin vähän, ihmiset pyysi lisää biisejä? Niin, mutta ei ollut kuin kolme biisiä. Ei oikein voinut soittaa enempää, kun ei ollut kenet pääs reenaamaan. Joku ne kolme biisiä. Yksi coverissa. Niin. Kolme biisiä. Meillä on kolme tai neljä biisiä coveria. Olihan meillä viisi ainakin.
Hän vittu settinsä. Kolme viikkoa. Vittu se ei kestänyt kuin 25 minuuttia. Niin. 4-5. Paperi. Urboa, kyi! Sitten rupes porukka We Want More huutamaan. Ja Nikula ja Jone tulee sinne takahuoneen. No pojat, käykää nyt. Vetämäs pieniys. Tää on hyvä lämpö niin kuin meihin. Tuossa yleisössä on vittu huutaa. Joo, tässä on nyt vähän sellainen tilanne, että meillä on enempää biisiä. Aika helvetin hyvä syy. Sitten vielä meni saatana sanoa yleisöltä. Joo. Bändi kaikki repertoire nyt siinä. Joo, thank you very much. Ja minä olin vielä sanonut sitä ennen, että kyllä aina pitää olla yksi, ainakin yksi cover vielä hihas. Sitten nämä... Ei, siellä on kuitenkin tarkattu esitys. Ei, sitten kun tulee toi tilanne meikään. Se on ainut kerta, kun sieltä voi. Niin on. Kyllä muistan tämän. Olette kyllä kuullut sen. Suuni Kukula on ainut kerta elämässä. Niin sanoi. Toto Afrika on aika legendaarinen. Siinä on kaikki mitä musiikki on. Bändin sisälläkin on niin. Niin ihan koko musiikiskaala varmaan joku, joka kuuntelee jotain. Kyllä. Se on aina melkein joka reeneissä, esimerkiksi Mattikin, niin se esittelee aina erilaisia uusia bändejä. Me on kaikki ollaan ihan... Hirveen moni ei ole käynyt vetää Mattia turpaan. Tullut mieleen joskus, tai silleen, että tästä oli joskus puhettakin jossain saunan lauteilla, selvinpäin tietysti, niin varmaan ehkä tämän bändisellä rikkauskin on, että on aika erilaisia ihmisiä. Joskus se voi olla hieman sellainen hankala juttukin, mutta yllättävän hyvin se on pelattu, että on hyvin erilaisia tyyppejä niin porukassa ja sit sitä myötä myöskin musiikin maku saattaa olla. No siitä respektit Manulle, joka tän hommas tän talon. Tämähän on vanha legendaarinen haitaritehdas, missä tänähän valmistettiin Kouvolan kasottoa, mikä on yksi halutuimpia haitaria tänäkin päivänä. Niin tuli vaan sellainen juttu, että se rupeaa tänne tekemään käppiä ja niitä kun ei liikaa tunnetusti ole oikeastaan varmaan missään kaupungissa, mutta että tuntuu, että... Etenkään täällä. No, niin, se varmaan on joka paikassa vähän, että ei tällaista kompuunia löydy ihan heti. Tää muutama kämppä oli, niin me lähdettiin sitten tuosta keskustan kämppästä tänne ja tää on ollut ihan pikkuhiljaa sanotaan, että koko ajan paranemaan päin, että oli vähän askeettinen meini pitää, kun on vielä purkujätettä ja muuta tää pitkin. Kämppää. Se on luo tunnelma. Sitten se kolme bändiä veivailee samassa kämpässä, niin aika hyvin ollaan saatu aikataulutettua ja hienosti homma pelaa. Että... Manu on monelle bändille kodin. Niin. Täällä on varmaan että parikin bändiä, ei varmaan mene vikaa, jos on enemmänkin. Itse asiassa niin. Jotkut jakaa niinku kämpiä. Niin nimenomaan. Ja sit toi, täällä oikeastaan iltapäivän jälkeen, kun ihmiset pääsee töistä, niin täällä ei oikeastaan hiljaista hetkeä ole. Niin koko aika tuolla joku rumpusooloa soittelee ja sitten tuolla on välibändejä ja tälleen näin. Mutta tää on mun mielestä, kun ollaan monen muusikon kanssa todettu, että tää on aika helvetin hieno juttu, että on edes tällainen mahdollisuus. Et aivan upea juttu. Tuli tuosta kasvotusta mieleen. Herrasmies osaa soittaa haitaria. Vaan ei soita.